No niin, ja tervetuloa takaisin tänään Jokuboksin maailmaan. Pistetään pelejä eteenpäin, vähän sen pistetään tota meidän Jokuboksin juttuja eteenpäin. Mitä? Joo. Alright. Joo, eikä tota pistetään vähän meille... Joo. No noin, pois tosta. Tuommoiset tuolta noin. Hetkinen. Hetkonen. Ne tulee niinku tohon. Eihän mä välttämättä edes tarvii noin paljon noita stikipistoneja. Jumakaat. Tarvii kuin 3. Tyyli niinku tohon. Tohon ja sit on ylös. Paitsi mitä hittoa. Kyllä mä vähän enemmänkin tarvii. Tuon jää tuon keskellä semmonen hirveä viiva. Eikö ei jääkään? Nyt se just menee sinne niin kuin pitäisi mennäkin. Siihen vaan tommonen... Mikä saatana se oli? Hirveä pamahduskulu. Joku riehu niin helvetisti. Kuka täällä riehu? Onko ne noin yhä tuo? En tiedä. Siihen se kattelee. Joo, et tuu tänne muuten. Jääkää vaan sinne niin sekoilla. Tarvii yhtään tuolla tänne. Ignoi kun aktivoi. Joo. Pysykää vaan siellä, niin. Hei, pitäisikö johdata ne tuonne kaupunkiin? Tuluke tänne näin. Mulla on teille lahjapaketti. Täällä on lahja. Täällä on lunta myös, tämmönen valkoinen lumipallo ja... Mitä? Joo, ota tuossa lumipallo. Älä tuu vielä. Hei, tässä on lumipallon naama. Vähänkö me kuolaan tänään? Holy man. Noni, siinä menee ihan paskaksi kaikki. Älkää nyt sitä pahakutko. Tänne näin saatana mulkku. Mikä? Muna. Kananmuna. Hei, joo. Nyt menee. Resting. Mitä hittoa? Menee hakkaamaan. Nyt se tulee. Oh my god. Joo, tänne päin. Täällä nyt muksui. Tänne näin. Tulee. Ei uskaa tulla, ihme pelle. Tui. Hui, nyt se tulee. Täällä. Ei saatana. Tuohon noin. Juoksen mummo. Sinä oot siinä, voisit vähän hakkaa sitä ökkelkirpykkiä. Sieltä sulle voi ääs. Pisti talon ihan paskaksi. No nyt sieltä ehkä voisi tulla. Miksi toi ei tappele? Tappele kuin mies. Minä juoksen karkuun. Joo. Hei, voisit sä vähän auttaa? Sillä on tämmönen örkki tuoteen peloilla. Peltomies on siellä niin. Menepä sinne niin. Joo, mene. Siellä on örkki. Noi, saatana. Tuikkaa sitä turpaa. Hittakoi, tota... Joo, terve. Painu, mummolas. Minä en sun nyrkkejä tarvi. Tää on kuin halmeen toni. Hirveen kokoinen ukko. Tuikkava turppi! Noin, siitä sai vähän tunkkua. Hehe. Sinä oot kuule ihan turha urkko. Mikä? Ukko. No joo, en mä tarvi sun neuvoa. Menää himas. Niinku mitään hyötyä. Nyt on pestat ihan saisena täältä. Ota se toivea pois tosta. Pistä sen tulee. Ehkä, joo. Mitä siihen sanot? Mitä se tekee? Mä hyppii sen. No, nyt on toi vähän rikki toi meidän seinä. Eihän, että... Mikä se kaveri meni? Menikö se piilo? Lähti karku. Sitten rupesi jännittää. No. Joo. Elikkä noin kun aktivoituu. Niin toi menee kiinni toi keskipalkki tosta noin. Joo. Mutta mitä hitaa? Noin. Mitä? Toi tulee toho. Toi tulee toho. Nyt se menis kiinni. Mut eikö mä halusin sellainen joudun? Kyllä tiedätte. Mitä? Joo. Kyllä. Otetaanko me redstone jostain? Otetaan tuolta vaikka.
hirveet tavaramäärät tästä tavaraa. Joo, pistäis noit tonne. No ei varmaan edes. Eikö mulla enempää stoneja? Pakko mulla. Oh, pistin kivi siihen. Ja siisti. Ohan tuo. Onko mulla redstone torcheja? Ei oo. Stedailaa. Pistetään kaksi niitä kätes. Kiitti. Molempiin käsi yksi tommonen tortsia. Sitten vaan reivei. Ei toimi noin. Ei pysty pistämään mitä hittoa. Mutta jos pistän tuon alle sen, mitä sanon. Sattuu kohimeta. Noin joo. Mut hei, tossa on tommonen hirveä reikä tuo. Sitten tuonne alle, kun pistän se aktivoituu tosta noin. Jos pistän sinne tota redstoneen, noin. Katsotaan, pitäis toimia. Eikä. Ei toimi. Hämäsi. Mutta jos tehdään näin. Kyllä. Toi nyt ei ole ihan semmonen, minkä mä nyt haluisin. Jos teki semmoset, että sen keskelle jäisi yksi. Ei sit kyllä saa tehtyä silleen. No ihan sama. Tehän näin. Teemme näin. Hui, pistetään siinä vähän tollasta. Mitenkäs se meni tota... Joo. En ole vähänkaan redstonein leikkinyt. Tuolla tuo äijä. Turha äijä. Joo, pistän tätä tota... Jos mä pistän tohon noin... Sitten tätä... Ei sano mitään. Joo, eli noin. Pitää nyt vähän testailla. Pistää... Noin. Sä aika tuon tota... Kärsä oikein. No en mä pääse sisään. Noin. Kopu. Tuota vähän tollasta. Missä mun bentsi oli tuo? Tästä on yksi liiveri. Tsekat taas vähän tota... Mitä tää sanoo? Ei se minua mennyt. Mitäkään se oli? Se tota... Se oli joku sellainen hirveä se jää sääty juttu. No mut hitto. Joo. Terve. Mitä siellä siinä kattelet? Turpiin sieltä saa. No saikin. Sinäkin meet vaikka tolleen. Okei, elikkä tota joo. Nyt kun tuohon mistä... Ouch. Nyt se pitäisi toimia. Juu. Okra! Se toimii tollain. Ah, siellä on joku taas mun jotain. Mitäs tuolla? Krokotiili. Oh joo, terve. Tämmönen leikkikalu. Se on siinä. Mä käydäpä vaan nukkuun. Ettei tuu hirveesti turpaa. Noin. Noin. Okei. Elikkä joku tommonen hässäkkäsysteemi pitäisi tehdä tohon. Noin. Elikkä niin. Kaivetaan sitten vähän reikää. Ei noin paljon. Missä me vedetään toiselle puolelle toi juttu? Sitä pitää tutkia. Jos mä pistän tohon noin torgeni. Enkö hetkinen? Joo, toi oli kivi. Sit tota... Ei hitto. No kaivetaan nyt tästä näin. Sieltä tuli nyt vähän ehkä gräveliä naamaan jossain vaiheessa, mutta ei haittaa. Mikäs se oli?
Siellä Ai, terve. Mitä helvetissä sä täältä? Pysy vaan siellä. Ei tarvitse tulla tänne. Joo. Voitais ottaa johonkin pistää semmonen niin kuin nappi. Joo, siellä se on. What are you doing over there? No, älä syö mun koira. Yrittää syödä mun koira. Onko se susi? Kukuu. Mihin se meni? Holy man. Where did you go? Siellä se on. Onko se tuolla alla? En tiedä. No menti uimaan. Muuten jäti tänne. Ei haittaa. Hei! Siellä niin. Mitä siellä sietät? Ei osu. Osu vähän sen. Jänskettää varmaan. Ihmettele mun sekoituksia. Sekoituksia juttuisia. No, aikamoinen sekoitus. No, tule aina tänne näin. No, kiitti. Ihan niin kuin olisi ollut ogre jossain tässä. No en tiedä. Hetkinen. Mihin nyt se nappi pistää? Tää kun vippu. Se voisi olla tota... Mutta se pitäisi saada toisenkin puolen. No kun lähdetään pois, niin pitäisi saada tota ovet kiinni. Joku... Hei, toimisikaan semmonen. Joku painelaatta tohon noin, sit kun kävelee, niin aukee. Joo, se voisi olla. Se voisi olla, joo. Kaivetaas vähän reikää tänne. Eikä tänne ei tarvita näitä. Hui, mennä sinne. Okei. Okei. Jos laatta tulee tähän näin. Oh, sori. Tuo. Tiedä taas, jutski. Mitä hittoa? Otas ton noitosta. Kiitos. Jos mä pistän tohon noin tollasen. Miks toi kongen kataa tohon noin? Pitääks vetää tommonen loopidi-loopi tosta noin? Oi hitto, toi hyppäs tuolta. Aika hienoa. Loopedi-loo. Joo. Tota noin. Tehdään semmonen pressurepleitti jotenkin. En muista mitenkään. Tässä on kolme vierekkäin. Ei se ollu. Onko se näin? En tiedä. Vai pitääkö sitä tota kivestä? No mitä hittoa? Joo, no tehdään sitten tommonen. Varmaan piti kivestä, en tiedä. Eikä tuohon tulee pleitti. Jes. Mut se ei nyt aktivoi tota noin. Elikkäs. Pitää tehdä semmonen juttu, että niin kuin. Tämmöinen. Otetaan tuota tota käteen. Oh, heitettiin noin pois. Se pitäisi niinku aktivoida tääkin tosta noin nyt. Toi voidaan ottaa pois. Oh, mene nyt sinne ylös. Voi ääs. Jos mä pistän tohon tota noin, niin... Vitsi, kun se menet tohon... Pitääks nyt kiertää oikeesti täältä josta? Voi helvetin perskeles.
No jos mä pistän sen tohon noin. Stedataan. Tule tänne. Munaa pois. Tohon pleitti. Noin. Tosta mä tilaa. Vähän ahdista. Totta joo, sit tohon tollanen. Noin. Miks pitäis niinku nostaa ylös tohon noin? Voi hitsin pitsi. Niin se menee singali tohon noin. Elikkä jos toi pistoni olisi tossa alempana, niin se tuli siihen singaliin ja pitäis sitten toimia. En mitä tehdä näin semmoista. Mut sit se tulee tohon noin ikävästi. Kokeillaan. Voi muumio, ei se toimi tälläkään. Aivan sama. Siirrytään tuohon alemmaksi. Tule pois. Kiitos. Pistoni siihen. Nyt se pitäisi toimia toi. Ei, no niin, siitä puuttuu redstone. Joo, nyt se toimii. Se on vaan, että tota, nyt pitää tarvitaan tonne tota... tonnekin puolelle. Koska tarvitaan tohon yksi pistoni. Jos mä teen tämmösen jutun, että... mitähän tää sanoo, jos pistän tohon tota redstone torchin? Nyt se on koko ajan päällä. Ja se ei toimi tolleen. Joo! Katsotaan, mitä sä tykkää tästä. Miksi nyt ei aktivoi sitä pois päätä? Hemmetin perskeleessä. Vai toimiko se vaan tota vipulla? Joo. Ehkä. Ei kyllä se todellakin toimi. Paitsi siinä pitää nyt olla päällä vaikka ajan. Nyt se aukeaa. Eiku mitä joo? Siis se on ihan hyvä nolle. Mut jos mä vedän sen tänne näin. Pitääks kiertää sille, että se menee niinku suoraan tohon, no joo. Joo. Ups. Hirveet säätö, ei haittaa. No, sit tota... vois vetä tota... ei sit varmaan sit kerkeä sisään, ulos, pihalle. Tuohon... pleitti... aukes. Ja sisälle pihalle. Mut jos mä pisän tänne toisellekin puolelle tota... joku pleitin, niin se ei aktivoitu tänne. Ellei mä vedä piuhoa sitten jostain muualta. Ehkä. En tiiä. En tiiä. Nyt on taas 19 minuuttia ihmetellyt tätä näin. Otas nää helvettiä tästä. Noin. Sitten toi tota... seuraava kerros. Joo. Sehän toimii. Se nyt ihan tykkää tosta noin. Joo, kato, sika tuli käymään. Mitä helvettiä sä tänne tuut? No mene sinne sitten. Okei, eli toi ei nyt toimi tolleen. Kyllä pitäisi saada tohon kiven toi singali, toinenkin singali.
joo, moro. Joo! Onko mun leipää? Ei oo, mutta tämmöstä pihviä. Pihviä. Mut hei, jos mä pistän tota... tohon noin. Niin sit singali menee tohon noin. Sit jos se saas tohon noin. Sehän melkein toimi. Siikeltä nyt. Erittäin kivan näköistä. Tehdään sitä... noin. Jos mä pistän tohon noin, Dorgeni... Eiku, mitä hittoa? Mitäs hittoa? Pistääks tohon tollanen? Okei. Okay. Noin! Redstone. Nyt on vaan päällä toi toinen koko ajan tolleen. Mitä nyt tsekoille? Mikäs siellä on? Rotta tulee käymään. Terve. Mä oon mun polas. Heitetään se tohon. Se on nyt päällä koko ajan. Sinä pois, toho. Ei murkka. Joo. Toi nyt on taas singali tohon noin. Oho, ei siinä. Se menee nyt väärinpäin. Se pitäisi olla niinku on-asennossa molemmat. Mut tota, jos mä teen tämmöisen... Antaako toi singalin tohon? Tiiä. Antaa. Jos mä otan ton helvettiin tosta noin. Sit tota... otan pois. Pistän ton tohon. Tollai. Se ei sano mitä. Ei pidäkään sanoa. Tota noin. Ensin kun lannan singaali tossa tohon. Koska muuten se olisi päällä tuo. Joo. No okei, hei. Jätetään tää tähän näin ja tutkitaan asiaa joskus lisää ja tälleen. No right, hei. Nähdään seuraavassa jaksossa ja... sillä lailla. Alright. Moro.